Kaksikkotyö on ollut niin tällainen aihetta. Pelata tällaista rakepeliä, mennään vaan tätä. Tätä taas on. Heippa! Joo, mä teille sen. Katsojat! Oh, ihanaa, liru. Ihanaa, liru. Hei, vittu. Kusella vähän. Tässä ollaan. Katsotaan kuinka paljon mun se. Mä oon saanut niihin tekoihin videoita. Ootteko se vielä? Huomannut ne mun yhdet videot. Mitä? Nyt tehdään kunnon sellainen aalu. Tajuin nää. Joo, mä oon ehkä vähän sekasin. Mä justiinsa. Mä oon niinku vaan tällä hetkellä kusella. Jos kerran tälle linjalle lähdetään, niin selvä pyy. Voi vittu. Eikö tässä sittenkin mene tähän hermot? Tehän tällainen pikkunen YouTube-video, ettei tehdä pelkästään niitä shortseja. Joo. Mä ymmärrän, jos ette jaksa katsoa tätä.
Nyt mennään vittu. Nyt mennään vittu. Kostamaan. Ei. Vittu. Vittu, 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 vittu. Joo, mä olen kosi. Pitäis tehdä se vitun soitto. Moi. Moi. Päätetään ulos. Isä pääsenkö? Pääsen. Mutta ota hetki, mun pitää näyttää sulle yksi juttu. Ota, katso, että tämä video loppuu nyt. Ja moi moi.